päivänä soitan teille sellaisen laulun, minkä lauloin eilen elämäni ensimmäisen kerran näin julkisesti. Ajattelin soittaa sen teille tänään. Tämä on herkkä serenaadi. Tämä on serenaadi teille kaikille tämän illan leideille, meiltä kaikilta tämän illan miehiltä. Jos joskus kuulette tämän kappaleen radiosta, niin muistatte, että minä kuulin tämän ensimmäisen kerran täällä Alppiruusussa. Kappaleen nimi on hyvin lyhyesti ja kaiken kertovasti sinä. Purpuraa, tähti taivas ja kultamo yö on.